Tervetuloa uuteen videoon. Hello! Tänään meillä on luvassa surprisingly lisää rakentelua. Tosi yllättävää. Eikös? Ja vihdoin Karrin aitaus, peltoja ja katsojan pyynnöstä myös tuulimylly. Joten joo, yritetään saada kaikki Karrin aikaan. aitaus. Ihan vaan, että Julle ei saa tästä. Niinpä. Se on pakotettu tehdä. Joo, välttelisin sitä edelleen, jos ei olisi pakotettu, mutta okei. Hehe. No niin. No niin, sit lähtee. Sitten lähtee. Okei, eli Karrin aitaus. Koska tää ystävä on täällä sateessa. Sillä ei ole kotia, eikä katosta, eikä ruokaa. Ei mitään niistä, mutta vettä kyllä riittää. Joo, sitä kyllä on tullut. Siis jostain, aina kun me ollaan aloittamassa videota, niin sataa vettä. No jep. Mä en tiedä, mikä siinä on. Ai niin, tosiaan. Mä latasin itselleni replay-modin, millä mä voin tehdä hienompia rakennusmontage-asioita, joka tarkoittaa, että tuulimylly tullaan näkemään sillä, jos mä vaan osaan tosin käyttää sitä. Joten joo. No, se on harjoitellut sitä aika paljon, että mä olen aika pettynyt, jos se ei osaa käyttää. Ei, mä en ole harjoitellut niin paljon. Mä oon käyttänyt sitä joskus aiemmin, mutta siitä on pitkä aika, ja mä testasin sitä yksi päivä, että toimiiko se edes. Toimi se ehkä. Sen lähettämä screenshotti. Ja kertoo vähän jotain muuta. Mitä? Tunge se screenshotti tähän, mikä sä laitoit mulle silloin yksi päivä. Joo, tosiaan mä laitoin hienon screenshotin mun testailuista lavalle. Tässä näette sen. Joo. Mun mielestä toi näyttää kaikkea muuta paitsi yksinkertaiselta. Joo, se on yksinkertaista, koska sun pitää vaan pyöriä ympäri ja painaa K-näppäintä. Et joo. Joo. Kyllä se siitä. Taas se kukkaa siinä. Joo. Onko? Niin päin tää tulee tähän. Sitä mäkin mietin. Mihin suuntaan sä haluat sen niinku oviaukon? No kun mistä se olisi ehkä paras, jos mistä tohon. Koska se ei saa silleen vinota, siis saisi, jos tekisi sen, mutta niinku... Niin, ja sit sekin on vähän, jos se on niinku näin päin. Okei, tehdään se vaan silleen, että se oviaukko on tohon. Niin. Joo, mutta meidän pitää jatkaa tuota kallioa ehkä vähän tänne päin. Otetaan tästä vähän pois, että se mahtuu paremmin. Koska totta kai me halutaan kunnon luksuskoti meidän rakkaalle Karrille. Kai. Ollaan löydetty se jo ensimmäisessä jaksossa. Ja raahattu se tänne asti sieltä aavikolta. Niinpä. Se on 5 leveä, niin sitten se onkin tilaa. Joo. Sitten katos voisi olla semmoinen tommonen ja sitten semmoinen pieni ulkoalue. Ja toiset 3. Älä murise. Sitten mitenkä se olisi järkeintä tehdä? No ainakin näitä pitää nyt olla 2. Näin, niin sitten nämä voisi olla sen 3. Eikö ne ole 3? On noin 3. Siis pitäisikö tässä niinku olla alempi blokki ja ylempi aitaa? Olisiko se? Mutta se pääsee siitä yli sitten. Eihän jos tähän tulee aitaa. Se pystyy niinku menemään niinku tähän ja sitten tosta. Oh my god. Miksi noi on noin fiksuja? Oota, mitä jos meillä olisi niinku jotain... Miltäkään näyttäisi, jos olisi niinku jotain esim. Kivimuuria ja sitten aitaa? No siitä se ei pääse mun mielestä yli. Ehkä. Toivottavasti. Ehkä. Toivotaan, että ei. Kokeillaan. Okei. Se pystyy vaan kävelemään sitten yli. Niin. Mutta just näyttyy niin kivalta, jos se ei pystyisi menemään sitten yli. Niinpä. Mutta mä haluan kävellä sitten yli myös. Hei. Oh. Matkaan. Niin se vaan niinku kävelee tästä chillisti yli. Se vaan kävelee siitä. Et sit toinen olisi se, jos tässä päällä olisi tyyli jotain noita trapdooreja, niin sittenhän se ei pystyisi. Totta. Tai släbejä. Tai jotain. Miksi sä sitten tähän crafting table?
Väliaikaisesti. Ylös. Niinku, miksi se paikka on niin random? Niin. Niinku, ei se pääse nyt, kun se ei pysty ottamaan kiinni tästä. Niin. Ja sitten niihin päihin vaan, joo, tehdään noin. Nyt miten me tehdään oviaukko? Noin. Nyt yksi noin voi avata ja sitten tähän tekisi tyyli niinku portit. Vaan sillä niinku jotenkin järkevästi. Nyt jos siis niinku vaan laittaisi tohon noin, niin sit noin voi vaan sulkea, niin se ei pääse tosta yli. Niin noin voi vaan avata, niin pääsee pois. Haluaa olla melkein kaltaistensa luona. Mä en edelleenkään sanoisi, että ne on melkein kaltaisia, mutta okei. Ne on lähimpiä kaltaisia. Ei mahu tästä. No. No. Niin se mahtuu hienosti. Oikeesti musta tuntuu, että sun täytyy mennä hakemaan lisää tätä. Mistäköhän mä en ole vielä hakenut? Se yksi, joka on jossain tuolla päin. Sitä mä en ehkä ole hakannut. No, minäpä lähden sinne. Pitkälle matkalle taas. Yksin. Saman tarkoituksen takia jälleen. Ei sä nyt niinku ihan lyö päätä siihen kattoon. Hyvää työtä. Niinku siinä ja siinä. Joo. Hei, please. Onko meillä vielä heipeilejä? On mulla ainakin. Hyvä. Näköjään munkin chestissä oli entä onko pöllinen varmaan sulta. Todennäköisesti, koska multa niitä on kadonnut aika paljon. No sit se oli varmaan minä. Okei, no niin. Nyt ehkä meidän karriaitaus on ainakin väliaikaisesti valmis. Kunnes me jaksetaan koristella se, mutta se saa nyt olla tarpeeksi hyvä. Nyt seuraavaksi me siirrytään tuulimyllyyn. Jee. Vup, vup. Niinpä. Me ollaan yhä etsimässä Dark Oakia. Nyt ekana mä ajattelen, että ennen kuin me aletaan rakentaa, niin mä yritän hankkia mahdollisimman paljon tarvikkeita valmiiksi, jotta se rakentaminen on sit sujuvampaa ja sit saa hienomman timelapsen. Joten joo, let's kerätään tarvikkeita. Jee. Kuunen. Mä odotan, että kaikki sulaa. Ja ennen kuin mä menen tekemään yhden toisen asian. Niin mä teen meille kaivon, koska mä haluan tehdä meille kaivon. Näin. Hienoa. Sitten otetaan vettä. Hänen nimensä on Rölli. Kenen? Mun koiran. Koiraa. Miksi mä en näe sillä silmiä? Anteeksi. Näe sillä silmiä. Musta on mun teksturipäkki pukaa, koska mulla ei ole Optifainia. Kato mun kaivoa. Siihen. Mä luulen, että sä teet sen eri paikkaa. Mä ajattelinkin, mutta sitten tähän sopisi joten. Ja sit se on kätevää, koska nyt se on tässä lähellä, niin sitten noille voi viedä aina helposti vettä. Teoriassa. Tosiaan me ajateltiin, että me tehdään se tähän mäelle, mikä tässä on. Se tuulimylly. Joo. Sitten sanoin tämän oudossa järjestyksessä. Ottaa mukavasti tuulta, kun se on tässä mäen Niin. päällä vähän. Joten me nyt kerätään tänne vähän niitä materiaaleja ja sitten aletaan rakentaa. Jee. Vuhu. Muistan nähneeni 11 lasia mene pois. Häivy. Oho. Oh. Anteeksi, mitä mä kuulin? Et mitään. Kuulin vähän nyt jotain kuitenkin. Oikeesti. Meillä pitäisi olla 11 harmaata lasia, mutta meillä ei oo. Voi olla. Kun ensinnäkin mä muistan nähneeni sen luvun 11 täällä chestissä. Ei tossa noo.
Joo, ne oli vaan Oh näkymättömiä. my god, sä oot vaan sokee. No, oota. Mä laitan videon. Kattokaa nyt tätä. Oottakaa, kun mä saan tästä yhden pois, mikä mulla oli jo. Kattokaa tuolta. Eikö sä itekin kattonut tänne chestiin? En mä tiedä, mitä chestiä se tarkoittaa, kun mä oon nyt kattonut vaan niinku... Tätä todellakin huoneen yhtä chestiä, mihin mä oon laittanut jotain. Niin tuppa Ja mä oon etsin täältä hetken laseja. Mä en oo käynyt Storagehuoneessa hetkeä Mä ollenkaan. kävit täällä. En mä nyt just käynyt, mä oon kattonut vaan iteltäni. No, tuu nyt. Eti sieltä. Kieltämättä. Niin. Siinä vaan näkyy luku Kieltämättä. 11. Kieltämättä ne blendaa aika hyvin. Ja arvaa mikä on hämmentävä. Laita yksi semmonen sun inventori, vaan yksi. Oh my god. Mä Tää pitäis nähdä. Siis oikeesti, niinku, mulla on mun chestissä aina välillä, kun mulla on siis yksi kappale, mikä jäi mun niinku, oman talon ikkunoista. Niin mulla on semmonen yksi, mikä aina niinku, kummitteli mun chesteissä. Ja mä mietin, miksi tänne ei mene mitään, kun se on yksi tyhjä kohta. Jep, tässä on nyt meidän pohja. Ja nyt saatte nähdä hienon timelapsen.
No niin. Siinä on meidän hieno tuulimylly. Ja nyt enää mitä me tarvitaan on peltoja. Ja tosiaan me kyllä tullaan koristelemaan tätä aluetta enemmän myöhemmin, mutta nyt me tehdään vaan peltoja tohon tien viereen, koska meidän kämäsillä rautalapioilla on vähän vaikea tasoittaa tuota maastoa tarpeeksi, että siihen saisi helpommin peltoja. Joten me tyydytään, että ne pellot on nyt tuo vähän alempana. Mutta nyt meillä on tuulimylly. Ei. Okei, no niin. Mennään perustaan tänne meidän hieno peltojen tekoleiri. Peltojen tekoleiri. Joo. Kuulostaa jotain vitsin työleiriltä. Se on. Sitä se onkin. Tuo on pakotettu tähän hommaan. Ei ole, se ei ole pakotettu. Ainakaan puoliksi. Ei. Mutta itse pakotit mut tekee paljon asioita tämän kosto. Mitä mä oon nyt sut pakottanut tekemään? En mä just nyt muista, mutta kyllä se jotain on. No niin, nyt kun eka aitaus on periaatteessa valmis, niin me ajateltiin, että me voitaisiin tehdä toinen tuohon mun taakse, joten joo. Eiköhän aloitella sitä. Ai niin, ja Lola lisäsi tonne tuulimyllyyn tuohon keskelle yhden kämäsen trapdoorin, mikä me unohdettiin. Te ette näe sitä, mutta se on siellä. Uskokaa pois. Joo, jatketaan. Hienot taimalapset on nyt kaikki done, ja tämän päivän rakentelu alkaa olla siinä. Nyt voidaan käydä hieno kooste, mitä me tehtiin tänään. Ollaan saatu aikaan vihdoin, ensinnäkin pikkuinen kaivo tähän, mutta se aitaus Karrille vihdoin ja viimein valmiiksi. Sieltä Jep. puuttuu vielä pieni tie tästä, mutta se tehdään Joo. myöhemmin. Jep. Sitten me ollaan saatu 2 peltoa, jotka ei ole vielä, meillä ei ollut tarpeeksi asioita, joten me täytetään ne sitten, kun on. Siinä on nyt porkkanaa ja perunaa samassa, ja nekin varmaan joskus erotellaan vielä eri peltoihin. Joo. Täällä on vehnää. Se on jo melkein täynnä, mutta ei ihan. Niin, vähän puuttuu vielä. Vähän puuttuu vielä. Joo, olisiko meidän tuulimylly vielä? Sitten tuulimylly. Mä en koskaan laittaa sitä ovea siihen. Mä huomaan, että sä et koskaan Mä tein sen oven, mä en laittanut se koskaan. Mä oon niinku miettinyt tässä silleen, onhan on niinku tarkoitus olla ovi vai ei, mutta sit mä en koskaan maininnut sit mitään. Niin. Saatiin aika paljon tänään aikaa. Ihan yllättävän hyvin. Jep. Hienoa työtä me. Kyllä. Ja kiitos hänelle, joka ehdotti, että me tehdään tänne tuulimylly. Se sopii ihan hyvin tänne. Jep, se on erittäin mukava, kun se myös tuo korkeutta tähän meidän paikkaan. Niinpä, Kaikki saadaan ei ole sitten samalla myös tasolla.
Niin, myöhemmin tehdään sitten tuohon vielä se kieleke tuonne meidän Nether-paikkaan ja Nether-luolaan ja sitten tehdään tuohon vähän peltoa ja varmaan otan pientä tietä tuonnekin päin. Mutta sen näkee tulevissa jaksoissa. Joten nähkäämme siellä ihmiset. Joo. Hei hei ja Hei hei! joo, en mä tiedä, tykätkää videosta, jos tykkäsitte tai jotain. Joo. Hei hei! Bye!